Tervetuloa 12 pelaaja jalkapallopodcastin pariin. Mä oon Lauri Korpela ja mulla on täällä tänään vieraana Jukka Peltokoski, TPV:n kannattaja ja Tammelan Voima kannattajaporukan aktiivi. Ja me keskustellaan tänään vähän osuuskunnista futiksessa, vähän urheilun kaupallistumisesta ja ehkä vähän sitten jalkapallon tulevaisuudesta peilaten näihin kysymyksiin, niin mukavaa, että pääsit Jukka paikalle vähän jauhamaan. Kiitoksia. Hauska olla 12 pelaaja. Ajateltiin, että aloitetaan tällaisella vähän fiilistelevällä osuuksella, että mietitään, että mikä niin kuin meitä jalkapallossa nyt sitten kiehtoo. Että mä voin omalta osalta kertoa, että mä vasta tuossa muutamia vuosia sitten aloin enemmän katsoa seuraamaan jalkapalloa. Ja se, mikä mut sai entistä enemmän sitä seuraamaan, oli jotenkin se, että mulla oli mahdollisuus elää semmoisia aika intensiivisiä tunteita sen kautta. Että mä oon monesti aika rauhallinen tyyppi, eikä musta saa hirveästi välttämättä aina irti, mutta sit futis on saanut semmoista niinku hyvää niinku ilakointia ja performanssia musta. Ja se on tuntunut hirveän elähdyttävältä ja iloiselta, ja on mukavaa etenkin jakaa sitä myös muiden ihmisten kanssa. Niin mikä sulla on ollut, Jukka, että mikä sua jalkapallossa kiehtoo tai mikä sut tutustutti ensin jalkapalloon? No mä jaan tuon tunteen kyllä, että jalkapallon katsomossa voi vapautua ja revitellä ja olla niin kuin arjesta irrallaan, ja sitten kun vielä on porukassa siellä, niin se on myös yhteisöllinen juttu. Mulla ei mitään semmoista kauhean pitkää taustaa jonnekin jalkapallointoilijana, eikä ole semmoinen jalkapallon harrastaja tai intoilija, joka seuraisi intohimoisesti kaikki sarjat ja pistetilanteet, tuntisi kaikkien pelaajien nimet ja taustat ulkoa ja kaikenlaista muuta, ehkä noppitietoa, mutta kyllä sitten toisaalta jalkapallo palaa omassa elämässä ihan sinne niin kuin lapsuuteen asti, että kyllä se pallo aina pihassa oli. Kavereitten kanssa käytiin puistossa potkimassa. Siinä teiniässä meillä oli semmoinen puistojoukkuekin. Puistoliiga tasolla on siis tullut pelattua. Se joukkueen nimi yhdessä välissä oli FC Tuoppi. Nimi vähän vaihtui sitten muuksikin, mutta tämä tietenkin kertoo siitä myöskin, että se oli kaveriporukka, joka vietti myöskin aikaa yhdessä ja viihtyi yhdessä, ja pelattiin myös sitten palloa. Ja talvisin toisaalta myös jääpalloa. Mutta mitä tulee tämmöiseen kannattajatouhun, TPV:n kannattajaporukassa Tammelan Voimassa olemiseen ja TPV:n paikallismatseissa käymiseen, niin se on nyt tästä tullut tamperelaistumisen myötä. Oliko, että sä vaan menit sitten joku päivä katsoit, että ei vitsi, että tuolla olisi niinku paikallista futista, että voisi mennä katsoa, ja jotenkin se pallo lähti pyörimään siitä niin sanotusti, vai muistatko tarkemmin, että mitä tapahtui? No kyllä se näin, että me muutettiin tähän Tammelan lähettyville ja tajusin, että tuossa on niin jalkapallokenttä nurkan takana kirjaimellisesti, että on se aivan huikeeta, että on niin jalkapallostadion tässä kirjaimellisesti kivenheiton päässä. Aloin sitten käydä stadionilla. No TPV-joukkueena on toki perinteikäs tamperelainen tullilainen, eli työväen taustainen joukkue, jolla on punainen sydän, että se toki sitten myös elähdytti itseäni joukkueena, pitkä perinne, arvot. Mutta näin se tavallaan kävijät kävelee sinne kentän laidalle, niin siitä se pallo lähti pyörimään, ja sitten jossakin välissä lyöttäydyin siihen Tammelan Voiman porukkaan, joka on tosiaan sitten se TPV:n kannattajaporukka. Joo, että itsellähän toi niin kuin, että on enemmän vielä penkkiurheilija tai hyvin paljon, että mähän on nähnyt hirveän monta jalkapallomatsia livenä elämäni aikana, että ihan muutaman aikoinaan Joensuussa asuessani on sieltä kotoisin, niin Jipon pelejä tuli muutama käytyy katsoa, mutta ei sen enempää, ja kiinnostaisi nyt kun toi jalkapallo on entistä enemmän alkanut kiinnostaa, niin ruveta käymään katsomassa niitä matseja, mutta toi on jännä se prosessi, että miten sitä päätyy sitten kannattamaan jotain seuraa, tai että on niin erilaisia teitä, että jotkut esimerkiksi perii sen, että vaikka suvussa saattaa kulkea, niin mikä ehkä, mä tiedän, onko tämä, en osaa sanoa, onko tämä niin tyypillistä Suomessa, mutta kuulen
muualta, esimerkiksi Englannista ja Italiasta paljon sellaista tarinaa, että sit se jonkun tietyn seuran kannattaminen kulkee suvussa ja toki siinä on myös tietty paikallisuus, että sä synnyt sinne jonnekin paikkaan, niin se on luontevampaa sitä kautta kannattaa jotain seuraa. Kyllä vaan voi olla sattumistakin kiinni. Mutta kyllä itseä kiehtoo jalkapallossa ja kannattamisessa nimenomaan tämä paikallisuus aika vahvasti, että on paikallinen joukkue, pitkät paikalliset perinteet ja juureva joukkue. Se on ihan oma ulottuvuutensa ja kyllä pidän sitä niin kuin tärkeänä myös jalkapallossa, että jalkapallolla on paikalliset perinteet aina. Ja näin on ihan kansainvälistikin, että jalkapalloseurat, jotka nykyään saattaa olla isojakin kansainvälisiä nimiä, niin niillä on kuitenkin aina paikalliset perinteet sen paikallisyhteisössä taustat. Ja muista ehkä parhaimmillaan jalkapallo on edelleen paikallista. Kyllä, ja tästähän on ollut sitten isoakin kalabaliikkia. Ihan ajatellaan tältä vuodelta, että La Ligassa esitettiin, että yksi niistä peleistä kesken kauden pitäisi pelata Jenkeissä. Ja tästä oli todella iso keskustelu. Paikallisyhteisö reagoi tosi vahvasti siihen, sanoi, että te ette voi viedä tätä futista meiltä pois, että tämä on meidän juttu. Ja toihan on siis, tehdään tosi paljon nykyisin kaupallisiin tarkoituksiin nojaten, että halutaan jotenkin vallata markkinoita muualle, että mennään tekemään semmoisia näytösmatseja jonnekin muualle ja sitten eihän se niiden, ei pelaajien eikä sen paikallisyhteisön ja fanien kannalta ole rakentava ratkaisu, että kaikki joutuisi lentämään jonnekin todella kauas sen takia, että sponsorit ja mainostahot sais enemmän rahaa, niin siinä on tommoinen jännite, mikä kuplii koko ajan. Joo, ehdottomasti. Ja siis, mutta jalkapalloa voi katsoa, kannattaa kaikkialla. Että niinku, jalkapallo on yhtä aikaa tavallaan globaali peli ja paikallinen peli. Että se on niinku aidosti globaali, maapallollinen ja paikallinen. Kaikkialla maailmassa pelataan jalkapalloa ja kaikkialla pallo pyörii siellä pihalla tai kadulla, puistossa. Lapset juoksee pallon perässä. Se on niinku ehkä suosituin tai yleisesti harrastetuin liikuntamuotoja läpi maailman. Joo, ja se jotenkin tuntuu selkeältä myös siksi, koska se on niin jossain määrin käytännöllistä, että no okei, pitää olla pallo, mutta lopun, jos sulla on maata, niin sä voit soveltaa siitä eteenpäin, että ei mullakaan. No itse asiassa mulla sattui hyvin, lapsena oli pihalla semmoiset niinku isot pyykkitelineet, teräksiset, mitkä oli aivan täydelliset maalit. Ei niissä verkko ollut, mutta siinä oli kiva pelata fudista silloin aikoina. Mutta ei tarvitse laittaa 2 kiveä maahan, niin se on 1 maali. Täsmälleen, joo. Tavoitan tämän tosi hyvin ja siis tosiaan jalkapalloon ei tarvitse kuin pallon. Noin periaatteessa, että kyse ei ole välttämättä ollenkaan mistään varusteurheilusta. No kiva on, jos on hyvä kenttä ja toivottavasti joka kylässä ja kaupungissa on hyviä kenttiä jalkapallon harrastamiseen, mutta joka tapauksessa siis jalkapalloon tavallaan riittää vaan se pallo ja se on aika armollinen lähtökohta. Eipä ihme ehkä, että jalkapallo on ollut perinteisesti aika työväenluokkainen ja just noin rahvaa ja vähempivarasenkin väen laji. Et tosiaan siinä tarvii periaatteessa vaan sen pallon ja vaikka 2 kiveä maalitolpiksi ja sitten pikkasen mielikuvitusta ja intoa päälle. Jos miettii urheilun kaupallistumista, mitä me tässä nyt vähän sivuttiinkin, niin kun jalkapallo alkoi yleistymään 1800-luvulla Englannissa, niin silloin oli hintakatto otteluissa, että fanit pysty mennä hyvin edulliseen hintaan katsoa fudista, koska silloin se oli enemmän tämmöinen niin kuin yhteinen aktiviteetti, ei sinänsä mitään niin kuin kaupallista viihdettä, vaan ihmiset meni sinne viettämään aikaa yhdessä ja tätä jatkuu aika pitkäänkin, että vasta joskus 1900-luvun puolessa välissä sitä hintakattoa alettiin purkamaan. No kyllä palkkakattoakin on alettu murtamaan freudilainen lipsahdus, mutta sitten hinnat on noussut, matsien hinnat on noussut aivan valtavasti. Erinäistä syistä on hyvin paljon erilaisia syitä. Tämähän se kaupallistumisen niin kuin lopputulos on, että
Liput maksaa paljon ja peleistä on tullut semmoisia markkinointi- tai mainostapahtumia. Televisio-oikeuksia myydään, siis iso raha liikkuu jalkapallossa ja matsien ympärillä ja voi ehkä vähän kysyä, että onko se enää sitten edes jalkapalloa vai onko kyse vaan niin kuin isosta mainostapahtumasta. Ja alun perin siis jalkapallo on pelattu niin kuin porukoissa, seuroissa ihan harrastukseksi. Sitten siitä on hiljalleen lähtenyt semmoinen seurakehitys, että on järjestäytyneempiä seuroja ja seurat on alkanut maksaa palkkioita pelaajille, ehkä kilpailla vähän rahalla pelaajista. Ja nyt ollaan sitten päädytty tämmöiseen tilanteeseen, että tosiaan seuroja jopa omistaa jotkut isorikkaat oligarkit omistaa seuroja ja tahkoa niillä rahaa tai sitten pitää niitä jonkinlaisina omina pokaaleinaan, trofyinä, niin kuin arvomerkkeinä, että omistaa seuran. Aika kaukana ollaan niistä lähtökohdista, että pelataan palloa niin kuin naapuruston kanssa. Näin se on ja esimerkiksi ihan pelkästään just 2000-luvulla on alettu nähdä entistä enemmän tämä tämmöinen niin kuin urheilun viherpesu, että monet suurvallat pyrkii edistämään jotain niiden poliittisia päämääriä sitä kautta, että ne ostaa niin kuin seuran ja käyttää sitä jonain tällaisena omana brändinsä jatkeena ja sitä kautta yrittää parantaa jotain välejä joihinkin muihin suurvaltoihin. Ja sitten tämä kaupallistuminen, että sitten kun TV-sopimukset on entistä isompia ja ihmiset joutuu maksaa enemmän siitä, että jos mä haluan katsoa himassa tällä hetkellä jotain foodista, niin kyllä mä saan itteni aika kipeäksi sit maksaa. Otteluaikatauluja on muutettu sillä tavalla, että saattaa olla matseja maanantaisin iltaisin tai monesti iltaisin, mikä niille paikallisille ei ole hirveän hyvä, että sitten seuraavana päivänä pitää aamulla viedä lapset päiväkotiin, niin ei siinä nyt sit paljon lähetä joskus 10 illalla katsoa foodista, mutta se on hirveän hyvää niiden TV-sopimusten kannalta, että niitä voi näyttää sit muualla enemmän prime timea, että on todella paljon tällaisia jännitteitä ja ottelumäärät on lisääntynyt entisestään. Pelaajien palkat on noussut tällaisen Global Sports Salaries-kyselyn, joka tehtiin 2019 mukaan, niin keskiarvolta noin 4-6-kertaiseksi 2000-luvun aikana, jopa 10-kertaiseksi puhutaan näistä niin kuin isoimmista nimistä ja vuosi vuodeltahan noin siirtosummat esimerkiksi kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Et on tapahtunut tämmöinen aivan valtava inflaatio, mikä ei ole millään tavalla kiinnity tähän yleiseen hintojen nousuun. Toki kaikki hinnat tässä nyt tällä hetkelläkin nousee, mutta nämä on niin jotain aivan niin kuin astrofyysisiä summia. Joo, todellakin. Ja kyllä se on herättänyt paljon keskustelua sitten just jalkapalloyhteiskunnassa, jalkapalloyhteisössä, jalkapalloporukoissa, että onko tämä nyt enää oikein ja etteikö jalkapallo kuulu meille. Sen lähtökohdat on tosiaan siinä niin kuin yhteisössä, joka on jalkapalloa ruvennut pelaamaan. Jossakin mielessä voi ajatella myös niin, että kun kerran kyse on tämmöistä kehollisesta pelistä, joukkuepelistä, niin se mitä me nähdään sillä kentällä, niin se on varsinkin alun perin, mutta edelleen, niin parhaimmillaan kertoo siitä niin kuin yhteisön jalkapallokulttuurista ja tavallaan ne ei ole yksilöitä siellä kentällä, vaan ne on niin kuin sen yhteisön paikan pelaajia sieltä nousseita. No tietenkin pelaajat nykyään liikkuu kansallisesti ja kansainvälisesti, mutta ehkä se on just se, miksi mä tykkään nimenomaan paikallispallosta. Että siinä on ne juuret paikallisessa lähtökohdassa, paikallisessa harrastustoiminnassa. Monet pelaajat on noussut sieltä junnuista sitten pelaamaan. Ja tietenkin junnujenkin pelit on kivoja katsoa, ei siinä mitään. Mutta todella se on ikään kuin paikallisyhteisön peliä ja joukkuepeliä, niin siinä on se musta oma aivan erityinen viehätyksensä. Kyllä. Jos tästä ajatellaan, lähdetään tuohon yhteen isoon päivän teemaan, eli osuuskuntiin jalkapallossa, niin pystytkö eka lyhyesti kuvailemaan, että mikä on osuuskunta ja miten se nyt sitten näihin teemoihin jotenkin liittyy? Että saattaa olla monille aika yllättävää asiayhteistä tai täysin uusi teema, että mikä on osuuskunta esimerkiksi. Kyllä varmasti, joo. Ja se onkin ehkä se kiehtova puoli tässä myös, että tosiaan jalkapallo-osuuskunnasta puhumalla,
tämmöisen heittämällä ilmoille voi avata ehkä laajempaakin keskustelua siitä, että mitä jalkapallo, mitä se kaupallistuminen on ja mikä voisi olla vastaliike kaupallistumiselle. Siis osuuskunta lyhykäisesti sanottuna on demokraattinen yritys, niin kuin jäsenomisteinen yritys, jossa jäsenet omistaa keskenään yrityksen ja tasavertaisina jäseninä. Että osuuskunta eroaa siinä osakeyhtiöstä, että osakeyhtiössä äänivalta ja valta jakautuu sen osakeomistuksen perusteella, mutta osuuskunnan jäsenet on kukin niin kuin yksi ääni, yksi jäsen periaatteella mukana. Et siinä mielessä osuuskunta on tämmöinen yhdistysmäinen yritys, jäsendemokraattinen yritys. Usein osuuskuntiin liittyy myös tämmöinen avoin toimintakulttuuri ja sitten se paikallisuus. Ja monet osuuskunnat tekee yhteiskunnasta hyvää muutenkin. Semmoinen on siis osuuskunta. Miten se liittyy jalkapalloon? Voisi ehkä silleen kauttarantain vielä tuohon kaupallistumiseen niin palaten vähän ehkä virittää, että mistä osuuskuntakeskustelu jalkapallossa on lähtenyt liikkeelle. Yksi tausta sillä ihan lähivuosissa on tämä pyrkimys perustaa Eurooppaan tämmöinen superliiga. Eli isot rahat jalkapallon takana alkoi puuhata tämmöistä superliigaa, joka olisi mestarien liigaakin vielä niin kuin kovempi tason ikään kuin liiga, jossa parhaista parhaat joukkueet pelaisi toisiaan vasten. Ja monet joukkueet, seurat siihen olikin jo niin kuin lähdössä mukaan, kun taas sitten jotkut alkoi tehdä vastarintaa ja nimenomaan se vastarinta lähti aika paljon sieltä niin kuin jäsenpohjasta, että seurojen kannattajat alkoi epäillä, että onko tämmöinen niin kuin superrahan liiga enää ollenkaan se, mitä me halutaan jalkapallolta, ja sitten siitä yksi sun toinen joukkue seuraa sitten perääntyi siitä hankkeesta, ja se ei niin kuin edennyt. Mutta mitä tämä tulee siis osuuskuntiin, niin erityisesti Briteissä, Isossa Britanniassa, tähän liittyen nousi valtavasti uutta keskustelua siitä, että miten jalkapalloseurat voitaisiin palauttaa jotenkin jäsenkontrolliin tai siihen kannattajakontrolliin, että kannattajat on keskiössä seuroissa ja sitä jalkapalloa pelataan kannattajille eikä tosiaan isoille rahoille, mainostajille ja televisiokanaville ja näin päin pois. Ja että kuka ne seurat oikeastaan omistaa, kun yhden sun toisen seuran alkaa omistaa joku kansainvälinen oligarkki, globaali raha. Niin tähän liittyen myös Briteissä nousi tämmöinen keskustelu siitä, että voisiko itse asiassa jalkapalloseurat, niin voitaisiko ne osuuskunnallista, että voisiko seuroja muuttaa osuuskunniksi, jolloin ne olisi niiden jäsenten eli kannattajien omistamia seuroja. Tämä oli semmoinen, mikä mun kiinnostuksen herätti. Ja sitten kävi itse asiassa ilmi, että tämmöisiä niin kuin osuuskunta jonkin verran on jalkapallo-osuuskuntia. Ehkä se nyt on enemmän hyvä idea kuin todellisuutta, mutta siis FC Barcelona on osuuskunta. Joo, toi oli itselleen tällainen niin kuin Barca-fanina, niin tuli yllätyksenä, että tällaista perinnettä ja kulttuuria on yhä. Että siitä kuulee oikeastaan puhuttavaa aika paljon, että miten osuuskuntia kuvaillaan, niin noi teemat ja ehkä jotkut tällaiset arvot on sellaisia, mitkä on monesti tällaisessa niin kuin perinteikkäässä fanikulttuurissa sellaisia, mitä arvostetaan, että kannattajat pystyy osallistumaan päätöksentekoon ja iso raha ei määrää sitä, että miten toimitaan tai se ei, kaupalliset merkitykset ei ole tärkeimpiä, että ne aika hienosti etenkin linkittyy semmoiseen aika niin kuin tuttuun ja perinteikkäiseen keskusteluun, niin sitä kautta on helppo nähdä, että tuossa voisi olla jotain ideaa ja potentiaalia, että sitä voisi soveltaa enemmän jalkapallon kentällä. Niin, kyllä. Mä uskon niin, näin voisi olla, että seurat voisi olla enemmän kannattajien se omistuksessa ja osuuskuntamuoto tukisi tämmöistä kannattajaomistusta. Tosiaan FC Barcelona on esimerkki ihan niin kuin osuuskuntana toimivasta seurasta ja sillä on omat juurensa siellä paikallisessa katalaanien yhteisössä ja myöskin kamppailussa keskushallintoa Espanjan kuningasvaltaa vastaan. Itsenäistymispyrkimykset ja muut siinä taustalla osaltaan. No usein näissä jalkapallo-osuuskuntakeskustelussa myös Real Madrid saatetaan mainita osuuskuntana. Se ei tosiasiassa ole niin kuin juridisesti osuuskunta, mutta sekin on kyllä niin kuin pitkälti kannattajiensa omistama seura. Tämmöisiä muita, joita keskustelussa kuulee mainittavan, niin Bayern München on myöskin hyvin vahvasti kannattajiensa omistama seura ja ylipäätään saksalaiseen
jalkapallo kulttuuri- ja seuratoimintaan liittyy tämmöinen 50+1 sääntö, jonka mukaan seuran omistuksesta niin kuin suurin osa pitää olla tosiaan niillä kannatteilla tai henkilöjäsenillä, että sitten tämmöiset niin kuin yritykset ja sijoittajat saa siihen tulla vain vähemmistöosuudella mukaan. Se liittyy saksalaiseen jalkapalloon ylipäätään, mutta sitten tosiaan Bayern München on ihan niin kuin erityisen vahvasti kannattajiensa omistuksessa oleva seura, mutta ei sinänsä osuuskunta, mutta voisi ajatella, että toimii hyvin niin kuin osuuskunnallisesti ja vastaavalla tavalla kuin tämmöinen yleishyödyllinen osuuskunta, että ei lähde hakemaan niinkään voittoa rahallista kuin että palvelee jäseniä eli seuran kannattajia. No jotakin muitakin aika kiinnostavia esimerkkejä tuli sitten vastaan, kun tätä alkoi penkoa. Että niin kuin tosiaan tämmöisiä osuuskuntina toimivia seurojakin on pienempiä, nämä on nimekkäitä, niitä löytyy vähän sieltä sun täältä Espanjasta muitakin, mutta sitten tuli ilmi myöskin, että itse asiassa tuolla Etelä-Amerikassa, Chilessä ja Uruguayssa on tämmöiset osuuskuntamuotoisesti toimivat liigat. Oho. No ei kylläkään kansalliset, mutta siellä on parit, tai siis Chilessä ja Uruguayssa kummassakin on tämmöinen osuuskuntana toimiva liiga, johon sitten ottaa osaa juniori- ja amatööri- ja seniorijoukkueita. Että se on niin kuin ihan itse organisoitua jalkapalloliigatoimintaa. Se oli aika kiinnostava, mikä tuli ilmi. Ja vielä ehkä kolmantena voi mainita, että tuli ilmi myöskin, tai tuli esille tämmöinen Football Cooperative tuolta Dublinista, Irlannista, joka sitten järjestää niin kuin osuuskuntana höntsypelejä jäsenilleen. Että se on tämmöinen jälleen itse organisoitu tavallaan seuratoimintaa, mutta osuuskuntamuodossa, jossa niin kuin osuuskunnan tarkoituksena on järjestää niin kuin jäsenille pelejä iloksi ja hyvinvoinniksi. Kaikki pelaa. Joo, ja tossa jotenkin musta hyvin kiteytyy myös tämä, itsekin kun kolusin vähän jotain matskuja tätä päivän jaksoa liittyen, niin sitten mä näin semmoisen hahmotelman siitä, että millaisia eri faneja on. Että on olemassa, voidaan ajatella, että on ehkä jotain erilaisia kategorioita, että ihmiset tulee hakemaan erilaisia juttuja, vaikka jostain jalkapallomatsista, niin musta se jotenkin ajatus siitä, että futis voisi olla sellaista, että missä ihmiset pääsee kuulumaan johonkin sitä kautta, että ne on joko faneja tai vaikka itse pelaa, ne pystyy elämään semmoisia intensiivisiä kokemuksia yhdessä. Niin nämä on sellaisia asioita, mitä pystytään tuottamaan yhdessä ilman suurta määrää rahaa vaikka. Että me ei tarvita siihen niiden oligarkkien masseja, että me voidaan yhdessä nauraa tai itkeä, niin se on jotenkin yksi puoli, mikä sit mua itseä viehättää tässä niinku osuuskunta-ajattelussa jotenkin se, että se menee niin muut asiat edellä kuin se kaupallinen näkökulma. Jotenkin hyvin näistä esimerkkeistä ehkä paistaa läpi semmoinen rakkaudesta lajiin semmoisella. Näin, joo. Tokihan voi silleen ajatella myös, että suurin osa jalkapalloseuroista on yhdistyksiä ja niiden tehtävä sikäli on vain pyörittää sitä jalkapallotoimintaa eikä tehdä massia, mutta että tosiaan kaupallistunut jalkapallo on entistä enemmän ja isot joukkueet nimenomaan ja ne on sitten jo monet oligarkkien omistuksessakin. Ja tämmöistä kaupallistumista vastaan sitten voisi olla osuuskunta yksi mahdollisuus toimia yritysmuotoisesti, mutta ei niin kuin sijoittajavetoisesti. Et siinä se ehkä mahdollisuus tulee, mutta että tosiaan voi muistaa kuitenkin, että suuri osa jalkapalloseuroista toki on yhdistyksiä ja monet on hyvin paikallisia, että suurin osa maailman jalkapallosta pelataan paitsi ihan niin kuin tosiaan kotona leikkimielessä ja puistossa kavereiden kanssa, niin edelleen kaikenlaisissa monenlaisissa paikallisissa yhdistyksissä ja seuroissa. Sitten tämä kaupallistuminen on tämmöinen, mikä me nyt nähdään sitten television kautta ja tulee toisella tavalla sitten kuvaan mukaan. Yksi mielenkiintoinen esimerkki myöskin tämmöistä osuuskuntajalkapallosta tai jalkapallo-osuuskunnasta on tämä St. Paulin joukkueen, eli hampurilaisen maineikkaan vasemmistohenkisen joukkueen ja
kannattajaporukan perustama ihan nyt viime vuonna, tänä vuonna, eletään vielä 2025 vuotta ainakin tätä tallennetta tehtäessä, niin vuoden alussa perusti tämä St. Paulin kannattajayhteisö osuuskunnan. Se liittyy siihen, että tämä St. Paulin joukkue nousi Saksan Bundesligaan ja niiden pelikustannukset sitten kasvoi. Ja he joutuivat tekemään valintoja sen kanssa, että lähdetäänkö tässä hankkimaan sijoittajia nyt sitten tosiaan sponssaamaan seuraa ja saamaan sitten sitä myöskin voittoa takaisin. Vai onko muita ratkaisuja? Ja ratkaisu oli se, että sinne perustettiin Hampuriin St. Pauli jalkapallo-osuuskunta, joka sitten tavallaan joukkorahoitti tämän joukkueen uudelleen. Eli he otti tavoitteeksi kerätä vaatimattomat 30 miljoonaa euroa, mikä tarvitaan joukkueelle. Ja se kerättiin tai on kerätty pitkälti nyt jäsenmaksuilla. Siis ne ei ole ihan mitään vitosen jäsenmaksuja, vaan tuommoinen 800 euroa on tämän St. Paulin osuuskunnan jäsenmaksu. Siihen on liitty heti ensimmäisenä kuukausina 20 000 ihmistä. Nyt en ole loppuvuoden tilannetta enää tarkastellut, että mitenkä se on mennyt ikään kuin maaliin, mutta tällä tavalla siis ikään kuin joukkorahoittaen osuuskunta perustamalla, niin St. Paulin joukkue ja kannattajayhteisö otti tilanteen haltuun ja pelaa nyt sitten Bundesliigassa. Ja se mikä kuvio siinä sitten tapahtuu, niin tämä osuuskunta ostaa täältä St. Paulin seuralta maineikkaan Millentorin stadionin ja näin sitten alkaa pyörittää sitä stadionia osuuskuntana ja tälle järjestellään talous uuteen nousuun toivottavasti. Toi on silleen toivoa herättävää kuulla, että jossain paikassa, missä ajatellaan, että toikin on sit Saksan korkein sarjataso, että siellä on mahdollista toimia erilaisella tavalla. Että se jotenkin ehkä voi tulla semmoinen tietty kyynisyys tai semmoinen epätoivo siitä, että on niin isoja rahoja, mitä liikkuu, satoja miljoonia ja miljardeja, mitä ikinä, ja mitä sitä pieni ihminen nyt sitten, jalkapalloa seuraava pieni ihminen, niin varmaan se tommoinen jonkinlainen joukkovoima sitten monesti on, mikä voi auttaa, että pienistä puroista syntyy iso meri, että muuten saattaa tulla semmoinen avuton fiilis näiden suurien asioiden edessä. Kyllä vaan. Ja niin kuin äsken mainittiin, niin Saksa on tässä vähän omanlaisessa tapaus ylipäätäänkin, että siellä on tämä 50+1 sääntö, että seurojen pitää olla edelleen ennen kaikkea kannattaja omistuksessa, että sijoittajat saa tulla siihen vaan sitten vähemmistöosuudella sörkkimään välistä. No siinäkään ei ihan niin tavallaan tälläkin kultaisella pilvellä on reunuksensa, tai miten päin sitä nyt sanotaankaan, mutta että sitten on semmoisia seuroja, jotka on nostanut jäsenmaksunsa ihan huikeisiin summiin, että ainoastaan sitten rikkaat oikeastaan pystyy sitten olemaan jäseninä tai hyvätuloiset, että tälleen saattaa kuitenkin niin kuin tavallaan elitisoitua sitten ainakin osan seurojen toiminta joka tapauksessa, vaikka se ei ole samalla tavalla, ihan samalla tavalla kaupallistu kuin Briteissä, jossa tosiaan sitten puhutaan näistä oligarkeista, jotka omistaa joitain mainekkaita seuroja ja pitää niitä tämmöisenä kunnia-ansiomerkkeinään, tahkoa rahaa sieltä sitten ikään kuin siitä yhteisön tuotteesta. Jalkapallo seuroilla aina yhteisöllinen tausta, mutta sitten kun joku on sen kaupallistanut, niin se sitten ikään kuin saa sen kaapannut haltuun tämmöisen yhteisöllisen tuotteen. No joo, mutta tosiaan saksalaisen jalkapalloon liittyy laajemminkin tämmöinen pyrkimys varjella kannattajapohjan omistusta seuratoiminnassa ja tietynlainen vastarinta tästä kaupallistumista vastaan, mutta St. Paulin joukkueen nyt osuuskuntinen on ihan niin kuin erityinen vastaesimerkki ja vastakarvan joukkue. Kuuleman mukaan FC Schalke, joka on toinen maineikas saksalainen seura, niin myöskin tutkailisi tätä osuuskuntamahdollisuutta. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Joo, okei, kiinnostavaa kuulla, että se on jotain, mikä jotenkin tuolla kuplii joissain paikoissa hieman pinnan alla, että voisiko näitä asioita järjestää eri tavalla. Ja kyllä voi ajatella, että jotenkin äänenpainot alkaa olla aika kriittisiä ja fanit alkaa olla todella kyllästyneitä tähän niin kuin kaupallistumisen kierteeseen, mikä on nyt monta kymmentä vuotta vaan jatkunut ja pahentunut, niin näin sitä ajatteleekin, että
jotain käänteitä alkaa tulla jossain vaiheessa. Nyt on ollut aika monta käännettä huonoa, mutta ehkä noin voi olla niitä parempia käänteitä. Niin, kyllä jos jalkapalloseura haluaa pitää paikallisuudesta kiinni ja siitä, että se on niin kuin kannattajien seura ja peliä pelataan kannattajille puolin ja toisin, niin kyllä se täytyy löytää jonkinlainen uusi vaihde ja uusi kulttuuri siihen, että sitten pidetään niistä kannattajista kiinni ja huolta ja järjestetään kannattajatoimintaa ja kannattajapohja on se mahdollisuus myöskin sitten rahoittamiselle, että jos seura tarvii taloudellisia panostuksia, niin sitten on sitä kannattajapohjaa, jolta voidaan paitsi talkoohenkeä odottaa, niin sitten myöskin mahdollisesti vaikka fanituotteiden ostamista ja semmoista. Myös mä mietin, että paikallisten seuraan kannattaa varmaan miettiä paikallisia mainostajia, koska nyt rahaa kuitenkin nykymaailmassa seuratoiminta tarvii. Kaikenlaiset vuorot, varaukset, matkat, välineet, fysioterapiat, kaikki maksaa, mikä jalkapalloon liittyy jo harrastustasolla puhumattakaan sitten, jos pelataan vähän korkeammalla sarjoissa, niin paikalliset mainostajat on tietenkin yksi erityinen mahdollisuus ja ehkä paikallisten myös firmojen kannattaisi miettiä paikallisia seuroja niin kuin mahdollisuutena tulla esiin paikallisesti. Jälleen tämä paikallinen sana tässä pyörii niin kuin ympäri ämpäri, mutta silleenkin seuratoiminta ja näin voi juurtua paikallisesti, että se tuo esiin paikallista elinkeinotoimintaa. Ja siinä ehkä seuran kannattaa miettiä, mitkä on sen arvojen mukaisia firmoja. Että jos mä ajattelen vaikka TPVtä, niin se on tämmöinen työväenluokkainen taustoiltaan seura ja tullilainen joukkue ja kantaa sosiaalisia, solidaarisia arvoja. Sillä on vahvaa junioritoimintaa, sillä on pyörätuolijoukkue, erityistuettujen joukkue, tietenkin naisten edustus ja miesten edustusjoukkue ja muuta. Sen kannattaa totta kai, jos se miettii, niin miettiä sellaisia paikallisia firmoja, jotka edustaa sitten tämmöistä, niin kuin voisi sanoa, sosiaalista Tamperetta. Mikä sanoit? Tulli? Niin, tullilainen, eli Työväen Urheiluliitto. Aha, aivan. Joo, ja itsellä oli uusi termi, niin kyllä. No jos lähdetään tästä menemään kohti tämmöistä niin kuin laajempaa kuvaa, vaikka fanin näkökulmasta, että millainen jalkapallon tulevaisuus on. Ja tässä nyt on tavallaan käyty läpi, että esimerkiksi mitä voisi tehdä vastustaakseen kaupallistumista. Jos vaikka kokee, että se ei ole sellainen kehityskulku, mitä itse näkee, että mikä olisi rakentava, mutta mitä me voitaisiin tehdä yhdessä, ehkä voidaan koota vielä tähän, että mitä minä yksittäisenä katsojana tai jonkun seuran kannattajana voisin tehdä. Varmaan se on jo, että on seuran kannattaja tai katsoja ja menee sinne paikallisjalkapallokentälle katsomaan, ostaa sieltä ehkä kupin kahvia ja mehua tai pullaa matsin aikana ehkä seuran pyörittämästä kioskista tai tiskiltä. Siinä se niin kuin perusjuttu jo alkaa olla kasassa, että niin kuin käy katsoa niitä paikallisia pelejä ja osallistuu mahdollisesti sitten jopa siihen seuratoimintaan, jos lähtee, niin ihan talkootoimintaakin, mutta ennen kaikkea siis menee sinne paikallispallon pariin. Se on arvokasta ja tärkeää, sitä ne joukkueet tarvii myös, että siellä on katsojia. Jalkapalloa paljon katsotaan telkasta ja sekin on kiva mennä jonnekin kapakan vaikka nurkkaan kaveriporukalla katsomaan, sekin on yhteisöllistä toimintaa tai kotona sitten sohvalla katsoa jotakin mestarien pelejä, mutta siis ennen kaikkea, jos haluaa kamppailla kaupallistumista vastaan, niin tarvii mennä sinne paikallisen jalkapallokentän katsomaan sitä paikallista jalkapalloa. Kyllä, ja toi on kyllä sellainen, mikä itse nyt sit kun täältä noi lumet sulaa, kunhan lumet tulee, sitten ne sulaa, sitten alkaa taas foodiskaudet, niin kiinnostaa mennä tonne kyllä katsoa. Ehkä sellainen arvostus, mikä itse on nyt jo, vaikka en ole hirveästi käynyt edes paikan päällä itse peleissä, toki on just TV:ssä niitä katsonut, mutta semmoinen arvostus sitä fanikulttuuria kohtaan jotenkin, että sit, jos puhutaan vaikka, että jossain on hyvä tunnelma tai hyvä meininki tai jotenkin semmoinen hyvä atmosfääri, mitä ikinä, niin se on monesti niiden niin kuin kannattajayhdistysten ja muiden näiden niin kuin yhteenliittymien
ansiota, että ne on niinku siellä pitämässä ääntä ja ne on sitä elävää kulttuuria ja sitä niinku perinnettä edustaa jossain määrin, niin sit on semmoinen jotenkin, se tuntuu tärkeältä tunnistaa se, ettei menisi sinne vaan jotenkin paikalle ja on silleen, että vitsi, onpas täällä hyvä meininki ja noi pelaajat pelaa hyvin, että sit helposti unohtuu, että mikä sen tekee sen tapahtuman ja sen semmoisen, niin että jalkapallootteluhan on semmoinen jonkinlainen spektaakkeli, että siellä on, ja mun mielestä hyvällä tavalla, että se on niin paljon, mitä siinä tapahtuu, ja välillä saattaa ehkä jotenkin unohtua, että mitä kaikkea siihen liittyy, tai keskitytään liikaa niihin pelaajiin, vaikka kyllähän me niitä pelaajia mennään katsomaan, mutta aika paljon siinä niin kuin niiden katsojien kanssa sitä, tai että katsojat ja pelaajat tekee yhdessä sen tapahtuman. Parhaimmillaan ehkä, mä ajattelin, että jalkapallo on semmoista paikallisyhteisön juhlaa, että siellä tosiaan pelaa paikallinen joukkue ja katsomossa on paikallista väkeä ja näkee paikallisia tuttuja. Se on paikallisyhteisöllinen tapahtuma. Ja tosiaan kun tässä ollaan puhuttu tästä jalkapallon kannattajaporukasta, nyt mun kohdalla Tammelan Voimasta, niin se on nimenomaan sen kannattajaporukan just yksi tehtävä siellä katsomossa. Lietsoa tunnelmaa, siis vetää huutoja ja taputuksia ja sillä tavalla olla sitä elävää kulttuuria, joka tekee siitä koko kokemuksesta niin kuin sitten nostattavan. No kannattajaporukka voi tehdä monta muutakin asiaa. Se voi tietenkin organiseerata muinakin aikoina erilaista ja Tammelan Voima muun muassa on käynyt jossakin rasismin vastaisissa mielenosoituksissa. Tammelan Voima on tämmöinen antirasistinen, antifasistinen, vähän punk-henkinen kannattajaporukka, että sillä on niin kuin leimallisesti tietyt sosiaaliset, solidaariset, vapaudenhenkiset arvot, joita pitää yllä. Tietenkin sitten TPVn myös seuran niin kuin oma laatuisuuteen liittyen, että ne kytkeytyy toisiinsa, mutta kannattajaporukka vielä sitten ihan erityisesti niitä arvoja korostaa. Niin kun sinne menee sitten porukkaan mukaan, niin sitä on lepposasti omiensa parissa. Ja voi ajatella, että se koko katsomo siinä on niin kuin tämmöistä paikallista omaa porukkaa, vaikka ei kaikkia tunne naamalta eikä nimeltä. Ehkä naamalta tulee tutuksi hiljalleen, kun käy, mutta siinä voi kokea semmoista paikallista ystävyyttä. Kyllä, että just palatakseni, että mikä jalkapallossa kiehtoo, niin se kuuluvuuden tunne, mitä sieltä saa, niin se kyllä monesti on. Päästiin jakson loppuun. Haluan sinua, Jukka, kiittää tästä todella mielenkiintoisesta keskustelusta ja kiitoksia kaikille kuuntelijoille ja kuullaan seuraavan jakson merkeissä. Kiitoksia 12 pelaajapodista ja kutsusta tänne ja ei muuta kuin pallo haltuun.